Pani siellä pois. No niin, Sintonen käytti puheenvuoronsa. Eikö tää on edelleen päällä, että... Siis Pispalan karnevaalit lähtivät alun perin liikkeelle ei suinkaan siitä, että meillä olisi ollut vittumaista, vaan että meillä oli hauskaa. Silloin me keksittiin, että tätä hauskaa pitää jakaa muillekin ihmisille. Me oltiin yhden M-kämpillä häitsetty pari viikkoa. Ja sitten tuli sellainen tunne, että tätä fiilistä pitäisi, että tätä voisi jakaa muillekin. Ja jolloin minä sanoin, että järjestetään karnevaalit, vittu. Eli karnevaalit, Pispalan karnevaalit, alun perin minun idea. No niin, aplodit Sintoselle. Sintonen keksi karnevaalit. Jokka sanoo vielä yhden. Ois mukava, jos Heikki Salokin näkyis